kuningas ei ole kuollut. Mutta kuningas on saanut jälkikasvua. Pitkään toiveissa olleet nappikuulokkeet on nimittäin Valkolta vihdoinkin tosiasia. Näitä me ollaan väännetty nyt tässä korona-ajan. Tämä on ollut pitkällinen prosessi, mutta täällä ne on, kuulkaas, Valkon nappikuulokkeet. Tai oikeastaan nämä on vähän niin kuin hybridimallit. Koska nämä on sekä sellaiset nappikuulokkeet, jotka menee tuohon niin kuin korvan suulle, mutta sitten näissä on tämmöinen pieni täppä, joka myös blokkaa ton korvakäytävän. Eli molempien kuuloketyyppien parhaat puolet on pistetty tähän. Tämä sen takia, että monille ihmisille ei sovi sellaiset in-ear-kuulokkeet, jotka tukkii ton korvakäytävän. Ja sitten pitäisi olla 1 miljoona erilaista sovitetta, että jokaiselle löytyisi niinku omansa. Ja sitten taas toisaalta ne, jotka ei tuki korvakäytävää, vaan jää tuohon niinku korvan suulle, niin niissä on omat ongelmansa sitten. Niin tämä tämmöinen hybridimalli on se vähän luonteeltaan sellainen, että se väistelee monta sudenkuoppaa ja me poimitaan vaan ne kirsikat siitä kakun päältä tällä rakenteella. Mukana tulee 2 erilaista sovitetta, tämmöinen NS Medium ja sitten on pienempi, jos on tosi sirokorvainen ihminen. Mä kerron näistä kohta vähän lisää, mutta ensin mä haluaisin teille avata, että miten ylipäätään me ollaan päästy tähän, missä me ollaan. Eli miten suunnitellaan nappikuulokkeita. Ensinnäkin me ei lähdetä ihan tyhjästä, koska meillä ei ole sellaisia resursseja niin kuin isoimmilla valmistajilla, eli me voitaisiin lähteä ihan alusta, vaan meidän tyyliin me haetaan markkinoilta paras mahdollinen malli. Kysellään kaikilta tehtailta, että lähettäkää meille sampleja ja sitten me valkataan niistä paras jatkokehitykseen. Eli mitä tässä korona-aikana ollaan tehty? On tällainen. Paska. Sysipaska. Ihan kelvollinen. Ok. Ei kauhean hyvä. Semi. Taas ihan paska. Hyi saatana. Joo. Keskinkertaista. Ei. Mitä ne on edes ajatellut tän kans? Ei. Helvetti. Ja toistetaan sitten niinku, tossa on vaan 1 laatikko, mutta toistetaan sitten niinku reilun vuoden ajan. Ja. Sitten karsitaan sieltä se, joka on mahdollisimman hyvä kaikin puolen sekä soundiltaan että käytettävyydeltään. Ja otetaan sitten tehtaan insinööreihin yhteyttä ja kerrotaan niille sievästi, että te olette tehneet melko hyvän tuotteen. Että ruvetaanko nyt ihan oikeasti niin kuin hifistelemään. Meillä Valkolla on aika korkeat standardit, varsinkin siinä soundipuolella. Ja tähän me päädyttiin. Kyseessä on siis hybridi, korvanapit Bluetoothilla, ei ole vastamelua. Nämä tukkii sun korvakäytävän, niin ei se oikeastaan mun mielestä napeissa tarvikkaa olla vastamelua. Ne ei ole kuulon suojaimet, jos sä haluat vaimentaa vaikka teollisuuden möykän, niin pistät semmoiset keltaiset tulpat korviin. Ei nämä ole sitä varten. Nämä vaimentaa ympäristömelua, kyllä, ihan niin kuin mekaanisesti, ihan riittävästi, mutta jälleen kerran kun tuolla pyöräillä ja kävellä ja liikutaan ja lenkkeillään ja mitä ikinä, niin onhan se hyvä, että sieltä sä vähän kuulet, että jos juna on tulossa päälle, niin sä et esimerkiksi jää sen alle. Bluetooth-kuulokkeet, jos on yllättävän hyvä kantamuus, siihen nähden, että tää on näin pieni, niin sinne on pistetty sen verran hyvä anti, että mulla ainakin
iPhonein kanssa, niin mä voin mennä täällä studiossani niin kakkoskerrokseen, tää on betonia, niin kakkoskerrokseen melkein parvekkeelle asti ennen kuin alkaa pätkiin. Eli se puoli on hanskassa. Tässä on USB-C ladattava kotelo, eli tässä on akku. Tää lataa, aina kun pistät kuulokkeet tänne sisään, niin ne lähtee lataamaan. Nämä löytää tosi helposti puhelimen tai minkä tahansa lähettävän vehkeen. Ja tää on taas niin, me ollaan pidetty huolta, että näiden käyttäminen on mahdollisimman helppoa. Ei mitään kommerverkkejä, ei applikaatioita, miksi ois? Mitä sä haluat niillä säätää? Tehdään kerralla niin hyvä, ettei sun tarvitse koskea EQ:hun. Mä oon säätänyt näiden soundia, mitähän tästä ois aikaa. Keväästä asti. Nyt ollaan joulukuussa. Keväästä asti niin kuin vähän kerrassaan saatu vaan parempaa ja parempaa soundia. Ja kuten nämä hyvin rakastetut ja arvosteluissa soundillaan kiitosta keränneet meidän VMK-20, niin näissä on kans hyvin samanlainen soundi kuin näissäkin. Eli mahdollisimman flätti. Ei bassot pojota ja se on kirkas ja selkeä ja hyvin hifistynyt soundi. Mä en nyt taaskaan voi sanoa niin kuin kilpailijoiden nimiä ja merkkejä ja malleja, mutta totta kai mä oon hommannut aina niin kuin kattonut, että mitä maailmalla on. Isoimpien merkkien niin kuin lippulaivat mä oon käynyt kaikki ne läpi ja mä uskallan väittää, että näissä on paras soundi. Jos tykkää hivistyneestä flatista soundista. Sen takia meillä ei ole mitään applikaatioita, jolla voi muokata sitä ekvalisaatiokäyrää sun muuta, koska se on turha. Joko pidät tai sitten et pidä. Jos tykkäät sellaisesta bassomuminasta, joka peittää kaiken alle, niin markkinat on pullollaan sellaisia kyllä. Me ei lähdetty siihen gameen ollenkaan. Mitenkö nämä toimii? Kansi auki. Luuri kouraa. Se lähtee haistelemaan, että onko mitään Bluetooth-signaalia. Valitte sieltä puhelimesta tahi vastaavasta NL21 nimellä menevän Bluetooth-hässäkän. NL ei tule Neuvostoliitosta, vain nappiluuri. Vähän niin kuin tämä VMK20 vastamelukuuloke. No, mulla on funsittu näitä nimiä. Joo, vähän mielikuvituksetonta, mutta hei, come on. Valkkaat sen. Pistät napit korvaan, siltä kertoo pohjois-pohjanmaalainen neiti-ihminen selvällä englannin kielellä, että connected. Ja siinä vaiheessa musiikki soimaan tai äänikirjat tulille. Mitähän muuta mä näistä kertoisin? No, jos nämä jostain syystä niin hukkaa toisensa, niin painaa pitkään, tuommoinen 5-6 sekuntia, niin sammuttaa itsensä. Sitten pistät takas päälle, niin taas lähtee supattaa ja ne löytää itsensä automaagisesti. Sitten näissä on tietenkin mikrofoni, eli sä pystyt handsfreena käyttämään näitä. Se mikrofonin taso nyt ei ole paras mahdollinen, koska ihan vaan sen takia, että nämä on niin perhanan pienet. Ei ole tämän parempaa mikkiä ainakaan tässä mallissa. Jostakin on lähettävä, mutta se on kohtalaisen hyvä. Kyllä sitä saa selvää. Ei kukaan ole vielä valittu. Mä oon näillä jutellut. Ja tämä on ollut mulla käytössä siitä asti, kun mä oon lähtenyt näitä kehittämään, niin eri variaatiota, niin harva on kitissyt, että onpas huono puhelinsoundi. Eli se on kohtalaisen hyvä. Ei tietenkään niin hyvä kuin näissä. Näissä nyt tänne mahtuu pikkasen enemmän tekniikkaa kuin tänne. Ja hinta me ollaan pidetty silleen, no meillä ei ole vielä tullut ekalasti maahan. Se laskeutuu sitten kun laskeutuu, koska korona ja maailman rahtiliikenne on mitä sattuu. Mitä säätöä sen kanssa on. Mutta hyvällä tsekällä vielä ehditään joulumarkkinoille. Epäilen, mutta joka tapauksessa se asettunee sinne jonnekin 80 tietämille. Eli jälleen kerran meidän filosofia on se, että hyvää laatua edullisesti. Ei halvalla, nämä ei ole halpavehkeitä, mitä me tehdään, mutta nämä ei ole myöskään kalliita. Et sä sillä rahalla saa parempaa. Väitän näin. Ei muuta kuin
tilatkaa se meidän uutiskirja, siellä kertoillaan näistä tarkemmin. Ja sitten kun tämä video tulee ulos, niin nämä luultavasti löytyy sieltä meidän verkkokaupasta valko.fi. Osta. Tästä tuli tosi hyvä. Minä juhlin nyt tämän myötä lauantaita. Tiko ja pitäkää itsenne terveenä ja turvassa. Moi!